Moi! Mä tulin kertomaan, millaista on, kun lähipiirissä diagnosoidaan ADHD ja miten se vaikutti muhun. Vuonna 2021 mä opiskelin yliopistossa varhaiskasvatustieteitä ja tuen opintojaksolla tunnistin ADHDsta vahvasti piirteitä itsessäni. Olen kuitenkin aina ajatellut, että mun elämä sujuu, eikä mulla ole sellaisia aitoja arjen haasteita, mitä oikeasti monilla diagnosoiduilla on. Enkä siten sitä omalta osaltani lähtenyt edistämään. Tosiasia oli kuitenkin, että niitä piirteitä oli yhä enemmän ja enemmän mun lähipiirissä. Ja nyt tänä syksynä tuli diagnoosi. Ja se, mistä mä halusin tulla kertoa, oli mun oma reaktio. Täysin odottamatta mä vaivuin tosi synkkiin vesiin, vaikka se diagnoosi oli hyvä asia. Ja vaikka mä olin ollut siitä tietoinen jo vuosia, vaikka mä olin tunnistanut niitä piirteitä itsessäni, niin täysin yllättäen mun oma mieli heitti ihan häränpyllyä ja alkoi kääntämään kaikkea sitä, mitä mä oon elämässä tehnyt ja saavuttanut ja mitä mä oon kokenut mun vahvuuksiksi, niin jotenkin negatiiviseksi. Ehkä pelottavinta oli se, että vaikka mä kuinka järjellä mietin niitä asioita, niin mun mieli ei uskonut. Kun mä sain työssä palautetta nopeudesta, mä ajattelin, että ne pitää mua sählänä. Ja se on huono asia. Ja mä oon liian nopea. Mä aloin näkemään itsessäni sitä ADHDta. Ja vaikka ajattelen, että oman työnikin kannalta on ollut tosi avarakatseinen ja pidän niin diagnoosia aina helpottavana tekijänä, niin yllättäen mun omassa mielessä se ADHD-kirjainyhdistelmä itseni kohdalla alkoikin olla tosi negatiivinen käsite. Negatiivisuutta kesti semmoiset 2 kuukautta. Mä yritin työskennellä itseni kanssa, mutta oikeastaan vasta sitten, kun mä aloin puhumaan siitä ääneen. Mä aloin puhumaan niistä mun tuntemuksista ääneen ja ajatuksista ja sain tosi monia korjaavia keskustelukokemuksia. Niin mä aloin ymmärtämään, että mulla ei ehkä ole sellaista ADHDta, joka vaatisi diagnosointia ainakaan nyt. Mä tiedän, että monilla aikuisillakin, kellä on ADHD, on oikeasti tosi isoja arjen haasteita. Olen rakentanut niin jo pienestä asti sellaiset struktuurit ja rakenteet mun arkeen, että mä pärjään. Niitä piirteitä on siellä. Niitä piirteitä on varmasti jossain määrin kaikissa. Olennaista on se, että miten ne vaikuttaa elämään. Ja tässä hetkessä kaikki on nyt hyvin. Se oli täys yllätys. Se oli täys yllätys se, miten mä koin sen diagnoosin. Ja täys yllätys, kuinka syvälle se mut vei.